Olen Kimmo Eränen ja olemme Kristiinankaupungissa ja Kristiinankaupungin Lappvärtissä, eli ollaan niin puistokaupungin osassa sillä tavalla, että varsinainen kaupunki sinne on matkaa noin 7 kilometriä rannikolle. Ja olen tehnyt tämmöisen kulttuuripläjäyksen tai tekeleen Lappvärtistä, koska olen täältä lähtöisin, niin kun on nyt eläkkeellä, niin on sitten ollut aikaa tehdä tämmöistä kirjaa. Ja kirja oikeastaan on niin kuin yhdistetty tekstikirja ja kuvakirja. Ja 540 sivua, että aika mittava, valokuvia suurennettuja 480. Eli aikamoinen tuo yksittäinen kirja yksistään. Ja olen aina ollut historiasta kiinnostunut jo pienestä pitäen, niin oli aika lailla helppoa sitten tulla mukaan tuommoiseen projektiin ja tehdä sen. Tein kaiken itse, paitsi tuo taitto ja sitten painaminen on tietenkin muualla tehtyä, mutta tekstit ja kuvat, niin kuvat hankkinut itse kylältä. Vanhemmat ihmiset ihan mielellään on antanut kuvat käyttöön. Ja sitten tietenkin palautettu sitten kuvat niille, jotka ovat kuvia antaneet. Ja useita tuhansia valokuvia läpikäytynä, että niistä on sitten niin kuin valikoidut kuvat täällä, että kaikkeahan ei voi, esimerkiksi perhekuvia ei, vaan ne on siis sanotaan tapahtumia täältä pitäjästä. Tämä Lappvärtihan on ollut tämmöinen suurpitäjä 1607 lähtien ja sitten 1973 kuntaliitoksena liitetty Kristiinankaupunkiin. Siinä liitettiin Siipyynpitäjä ja Lappvärti Tiukka tuohon Kristiinankaupunkiin eli nykyiseen kantakaupunkiin ja se oli aika paljon valtioneuvoston haluna ja tahtona, että liitytään. Ja valtuustossa, oliko valtuutettu vai 2, niin enemmistöllä sitten liityttiin vuonna 1973. Ja sen jälkeen on koko tämä Lappvärtin pitäjä mennyt alaspäin sen jälkeen. Että kantakaupunki, mihinkä liityttiin, kasvoi ja väkimäärä on siellä kasvanut hyvin huomattavasti, varsinkin suomenkielinen väestönosa. Ja täältä Lappvärtistä niin aika lailla rajua alasmenoa sitten sen jälkeen. Eli kuntaliitokset oikeastaan minun mielestäni niin ei ole suotavia koko Suomen maassa, koska eri pitäjät liitosten mukaan niin menee niin nopeasti sitten, menettää elinvoimansa. Kyllähän puhutaan paljon, että pitää olla elinvoimainen maaseutu Suomessa, mutta juuri sen eteen ei paljon tehdä mitään. Puhetta kyllä, ihan eduskunnassa ja valtuustoissa, mutta mitään ei oikeasti tapahdu. No, tämä kirja. Tiedätkö muuten, mistä se on tullut tämä sana Lappvärti? No se on tässä kirjassa. Aha, okei. Okay. Lappvärti-sana, niin sehän tulee siis siitä, kun tänne paikkakunnalle on ihan ensin Ruotsista, Keski-Ruotsista Meilarin seudulta tullut väki vähän isommilla purje- ja hyljeveneillä 1200-luvun loppuvuosikymmeninä. Niin, että tämä sana Lappfjärd niin mainitaan kirjoitettuna ensimmäisen kerran 1303. Okei. Eli ollaan keskiaikaa, eletään silloin. Ja elinolot ja asuminen on ollut savupirtti ja pieniä hirrestä rakennettuja ulkorakennuksia. Ja asuminen on ollut aivan toista, mitä se nyt on. Ja heillähän oli tämä kalastus ja hylkeenpyynti niin kuin pääsääntöisesti elinkeinona ja sitten oli jonkin verran heti kaskenpolttoa. Okay. Ja siitä kyllä sitten lähti liikkeelle ja kasvamaan jokusista, sanoisiko 2-5 perhettä Ruotsista, eli noin voisi ajatella 12-35 henkeä tuli silloin aikanaan. Se on se määrä, mistä niin tämä pitäjän väki lähti niin kasvamaan ja he olivat kaikki ruotsinkielisiä. Ja vielä tänä päivänä täällä Lappvärtissä puhutaan suht koht samantyyppistä kieltä, mitä Ruotsissa puhuttiin siellä Meilarin seudulla 1200-luvulla. Että ei kovin hirveätä muutosta kielen suhteen. Ja Lappvärti oli tässä ensin koko
rannikkoalueella Närpiön ohella niin suurin pitäjä ja suurin asukasmäärä täällä, mutta nythän sitten tilanne on muuttunut aika paljon. Paljon tällä hetkellä on? Tällä hetkellä Kristiinankaupungissa 6200 asukasta suurin piirtein. Okei, no kuitenkin. Kyllä, kuitenkin, mutta parhaimmillaan täällä on ollut eniten asukkaita tällä alueella niin aika lailla just runsaat 100 vuotta sitten, 1900-luvun alussa, niin yksistään Lappvärtin pitäjässä 9600 asukasta. Okei, aika paljon. On, niin, mutta kyllähän se on asukasmäärä laskenut Suupohjassa kaikissa kunnissa aika lailla reippaasti. Mutta tästä kirjasta tehtiin niin, että droonella 600 metriin ja siitä otettiin kuva kohti kylän keskustaa ja etäisyys Pohjanlahdelle 4 kilometriä ja näkyy tuossa Pohjanlahtea. Joo. Se on Lappvärtin kirkko. Hieno kuva. Joo, Lappvärtin kirkko, joka on rakennettu 1852 valmistunut. Todella suuri kirkko. On ja komea. Komea kirkko ja suuri kirkko, tiilikirkko. Sitä ennen tässä kirjassa kerron siitä, miten täällä Birgitan hautausmaalla joen pohjoispuolella oli aikaisemmin 2 puukirkkoa. Birgitan kirkko 1666, 1856. Eli tuommoisen 190 vuotta puukirkko siellä ja sitä laajennettiin useisiin otteisiin. Ja hautausmaa kohosi aika reippaasti, kun haudattiin runsaat 15 000 ihmistä hautausmaalle, niin maa kohosi yli metrin. Ja loppuaikoina kirkko paljon purettiin sen takia, että ensinnäkin se oli palvelus 190 vuotta ja se oli rapistunut aika paljon. Ja lisäksi kun mentiin kirkkoon, niin piti astua metri alaspäin, että pääsi kirkon lattialle. Eli hautausmaa oli kohonnut niin paljon. Aivan. Ihan hautauksista johtuen. Hautausmaa oli 28 aaria, niin se ei ollut kovin suuri. Se ei ollut mikään kauhean suuri. Ja niin sitä ennen siinä oli 1595, 1664, niin oli Birgitan kappeli. Suht kohta puolta pienempi kirkkorakennus, pyhättö siinä aikaisemmin jo. Ja Lappvärtin pitäjä syntyi 1607. Ensin oli kappeliseurakuntana noin 15 vuotta Närpiön kirkon alaisena, mutta sitten itsenäistyi 1607 ja siitä lähti sitten pitäjän kehitys liikkeelle. Kirjaan olen hankkinut 450 suurennettua valokuvaa ja on siltoja, on kirkkoja, on meijereitä. Jatkosodasta on meidän Lappvärtin komppanian osalta tarina, kun he menivät Wärtsilän kohdasta yli Venäjän puolelle jatkosodan aikana ja marssittiin sitten noin 35 kilometriä päivämatka. Ja se oli tunti marssimista siten, että 10 minuuttia sitä tunnista sai huilata. Ja peräti 10 minuuttia. 10 minuuttia sai täyden huilauksen, mutta sitten jälkeen ei saanut jäädä ja miehet heitteli aika paljon ylimääräistä repusta pois, koska kyllähän aika paljon tuli hiertymiä ja nahkasaappaat jalkoihin ja niin päin pois, niin oli aika kovat kävelyt. Upseeristo toki sai ratsastaa tai ajaa polkupyörällä. Ja aivan ylimmät, yli 45-vuotiaat, siis korkeimmat upseerit, niin nehän ajoi autolla ja heillä oli henkilökohtainen kuljettaja. Ja myöhemmin sodan aikana tämä aiheutti aika paljon närää tämä miehistössä, kun oli tiettyjä etuoikeuksia sitten upseereilla ja ylemmillä aliupseereilla oli näitä, niin se aiheutti aika paljon närää. Jatkosodassahan tuli aika paljon, niin kuin Lappvärtin komppaninkin osalla, niin kapinointia. Ei oltu puolta vuotta hyökätty sinne Laatokan Karjalaan, niin sitten alkoi jo tulla aikamoista kieltäytymistä aivan hyökkäyksen suhteen, että miehet teki lakkoja, mutta kyllähän sitten kuulustelujen kautta se asia ratkesi sitten ja uhkailujen kautta. Osa myöskin ihan tuomittiinkin kuritushuoneeseen, että se sitten sai aikaan sen, että sotaa jatkettiin, mutta koko jatkosodan loppuajan 3 vuotta niin aika paljon nurinaa ja valitusta.
Ja kyllähän se Väinö Linnan kirjoissakin tulee esille siellä, joka oli mukana siinä myöskin itsekin siellä ja kirjoitti sitten sen teoksensa, oliko se 54, kun kirja valmistui, Tuntematon sotilas, ja 55 se filmattiin sitten. Ja on ehkä niin tämän Suomen yksi tunnetuimpia elokuvia ja myöskin aika lailla arvostettu. Sekä kirja että elokuva hyvin arvostettuja tekeleitä. Mutta tuohan sisältää tämä kirja hyvin paljon kaikenlaista. Siinä on tämä ruotsalaisten asutustoiminta täällä. Sitten siinä on kahnauksia hämäläisten kanssa, koska tämä oli hämäläisten eräalueena. Silloin kun he tulivat, niin käytiin kahakoita pienin ryhmin. Ja kuitenkin siinä kävi niin, että ruotsalaiset sai tukea siihen ihan valtakunnan tasolta, eli Tukholman seudulta, ja lähetettiin tänne vähän tukijoukkojakin. Ja lopputuloksena oli se, että tämä koko rannikkoseutu tuolta Merikarvialta johonkin Kokkolan seudulle saakka, niin se tuli niin kuin ruotsalaisten asutusalueeksi. Ja se oli toisaalta täysin normaalia tuohon maailman aikaan tuo toiminta, koska olihan asutusta aika paljon Suomen sisälläkin suuntaan jos toiseen. Mitäs muuta tuosta kirjasta? Kansalaissodan, sisällissodan ajat on aika rajuja täällä ollut paikkakunnalla. Ja kansa on jakautunut aika lailla kahtia. Tai oikeastaan 3 ryhmään, koska oli myöskin semmoisia hyvin paljon asukkaita, jotka pysyy puolueettomina, sen eikä ottanut osaa mitenkään tähän kahnaukseen, siihen poliittiseen kahnaukseen, ei millään aseellisin voimin eikä muutenkaan. Niin halusivat vaan tehdä työtänsä ja hoitaa asioita. Ja kyllä heillä mielipide asiaan oli, mutta he ei puuttunut siihen, että eivät sitten siihen lähteneet siihen kahnaukseen mukaan sillä tavalla. Aivan. Ja sehän kansallisuudahan päättyi sitten siihen, että nämä valkoiset voittivat ja Suomesta syntyi tämmöinen Suomen tasavalta sitten, mikä se nykyisin on. Monipuoluejärjestelmä, demokratia, markkinatalous ja niin edelleen, että ei tullut yksipuoluejärjestelmää, mikä olisi ollut myöskin mahdollinen. Mikäli punaiset olisi siinä voittanut, niin olisi aika lailla tullut varmasti hyvin samantyyppistä hallintoa kuin Neuvostoliitossa oli. Että Lenin hän vähän niin kuin innosti kansaa tähän. Ajattelin, että Lenin hän tuli Tampereen kautta, Sveitsistä Tampereen kautta Leningradiin. Ja tai sehän oli silloinen Pietari nimeltään, Pietarin kaupunki. Ja vallankumouksen aikana muutettiin nimistä Leningradiksi. Niin, kyllähän Lenin ajatteli, kun hän Suomen oloja, köyhiä oloja katseli, että hän ajatteli, että täällä myöskin tämmöinen syvien kansanrivien vallankumous niin onnistuu. Ja hän aseisti myöskin näitä Suomen punaisia sitten. Junalla tuotiin Leningradista Helsinkiin. Siinä kapinan alla tuotiin aika paljon aseita ja voitiin aseistaa nämä työväenyhdistyksen jäsenet, jotka myöskin oli aseettomia. Että ei käynyt sitten kuitenkaan niin helposti. Ei, ja se oli kova otatus ja semmoistahan se aina on sodissa. Että ja tämänkin lisäksi tämä, että voittaja on aina oikeassa, että se pitää ottaa huomioon kanssa. Että kun se kävi näin, niin se meni, mitä se meni. 20-luvun oli hyvin suojeluskuntalaisten ja sanotaan heidän valtansa aikaa sitten, kunnes taas talvi jatkosodassa niin kääntyi sitten, niin kuin sanotaan, suunnat aika reippaasti. Että ihan vaikutti nämä talvi jatkosota niin sitten ihan tänne Kekkosen aikaan saakka pitkälti. Että Paasikiven Kekkosen linja, niin sehän oli tätä myötäilyä Neuvostoliitolle. Iso naapuri, niin se oli sitten tämän tyyppistä, kunnes se on nyttemmin muuttunut viime aikoina sitten ihan yhtäkkiä yllättävän rajusti muuttuu tämä Suomen suunta. Ja toisaaltahan se myöskin niin, että kun ajattelen tätä koko Suomen kansaa ja aluetta ja näin, niin valtava länsimaalaisvaikutus on ollut kuitenkin Suomeen, vaikka Suomi on hyvin idässä niin kuin Euroopassa, ihan todella idässä sijaitsee. Mutta jostakin syystänsä niin ehkä Amerikan siirtolaisuus ja Amerikkaan menijät, Ruotsiin menijät ja nämä siirtolaiset, niin heidän
kauttaan tuli tosi paljon uusia keksintöjä ja kehitystä Suomeen: sanomalehti, valokuvaus, kamerat, polkupyörät tuli lännestä. Myöhemmin tuli sitten autot, traktorit ja kaikki sitten ihan sanotaan Amerikoista pääsääntöisesti, mutta myöskin Länsi-Euroopasta, Saksasta. Ja tämä sitten kaikki vaikutti siihen. Sitten toi 50-luvun nuorisokulttuuri todella paljon myöskin länsimaalaistutti Suomen kansaa, kun tuli tämä rock and roll musiikki ja muu sieltä, niin valtavat vaikutteet siis ja suurta vaikutusta sitten koko ajan. Ja tämä kaikki on sitten vaikuttanut siihen, että Suomen kansa on niin kuin länsimaista kansaa. Myöskin tuo kansankasvatus ja koulutushan on myöskin yksi tärkeä tekijä täällä Pohjoismaissa, ja miksei Suomessa varsinkin. Niinhän jotkut väittävät, että Suomi on kaikkein länsimaisin maa, mutta en tiedä pitääkö paikkansa. No näinkin voi sanoa tietenkin, mutta se on niin suhteellista. Mutta tämähän on kyllä Suomessa, että luonnonvaroja ei juuri ole muuta kuin on metsät, vesi, kalat, työ ja mitä työllä saadaan aikaan, mutta muita luonnonvaroja ei ole niin, että kyllähän Suomi aina köyhä on ollut. Mm-hmm. Ja on edelleenkin periaatteessa vertaamme niin kuin muihin Pohjoismaihin. Että toisaalta onhan Suomessa nyt paras elintaso, mitä ikänä on tähän asti ollut. Että onhan se nyt sillä ilahduttavaa ja viimeiset 50 vuotta on ollut nyt jo aika lailla hienoa. Kyllä, vaikka velkaa on. No velkaa on nyt tullut ihan viime vuosina, mutta sekin on semmoinen asia, että sen kanssa pitäisi nyt taitavasti hoitaa sitä asiaa. Että osahan kansasta on sitä mieltä, että ajetaan Suomi Kreikan tielle niin, että antaa mennä kaikki lainalle. Aika paljon sitäkin eduskunnassa esitään, että antaa mennä kaikki velalle niin kauan, kunnes on tavallaan niin kuin ajettu loppuun tämä homma, niin jos saataisiin samaa apua, mitä Kreikka sai tuossa 15 vuotta sitten. Eli Euroopan maathan luovutti suuria summia Kreikalle, että se selviytyy siitä. Nyt mehän Kreikassa menee jo hyvin. Mutta osa Suomesta kansastahan on sitä mieltä, että tämä pitää ihan itse hoitaa. Ja sehän on se vaikeus, että kukaan ei halua säästää mitään. Niin miten tästä selvitä? Tämä on aikamoinen ongelma koko kansalle, eikä vaan osalle kansaa, vaan koko kansalle. Olen sitä mieltä, että Suomeahan täällä kirjassa kehutaan siitä, että on hoitanut velkansa ja maksunsa. Jo 30-luvulla tehtiin suuria lainoja lähinnä Yhdysvalloista ja sotien aikoina tuli lainoja. Ja Yhdysvalloissa on hirveästi sitten Suomea hehkutettu ja se varmaan tämänkin päivän noisten USA-politiikkoihin vaikuttaa tämä tämmöinen puhe, että Suomi on ainoa maa, joka on maksanut velkansa USAhan täysmääräisinä. Jo ennen sotia ja sitten sotien aikana ja muutenkin. Niin. Ja se on siellä ollut semmoinen niin kuin jollakin tavalla tärkeä, koska valtaosa maailman maista on maksanut mitään tai jotain pientä takaisin. Niinpä. Että on tämmöinen niin kuin maksajamaine ja tämmöinen niin kuin reilu maine sitten ainakin Amerikoissa. Ja on kuitenkin henkilökohtaisesti sitä mieltä, että tämä pitää hoitaa tämä laina-asia pois, koska eihän, jos tätä jatketaan kovin, niin ja tämmöinen maa, mikä se on, niin kyllä todella menee pitkään ennen kuin se on maksettu nämä. Se on totta, joo. No, se vie aikaa. Saa nähdä, mitä siitä sitten tulee. Siitä. Toivottavasti hommat onnistuisi ja saataisiin, vaatisi aika paljon konsensusta, niin, että ne saataisiin hoidettua nuo. Kyllä. Että repiminen ei siinä auta, vaan pitäisi katsoa sitä asiaa vähän niin kuin vastuuntuntoisesti koko hommaa. Näin on. Kiitos Kimmo. Joo. Tässä oli kyllä sellainen tietopaketti, että eiköhän mä tehdä tästä ihan oma jakso. No joo, kiitos. Oli kiva kertoa, mitä nyt näin pintaraapasuna. Niin, kyllä. Hyvä. Oliko tämä kappale oli sitten niin kuin minulle? Se oli sinulle ja siinä on kuule semmoinen parin viikon lukeminen tuossa, että toi ei mennytkään yhtäkkiä. Joo, ja painaakin aika mukavasti. No kilon verran. Ja yli 400 kuvaa, niinkö se oli? 450 suurennettua valokuvaa. Oi, aika kova. Että toi on sillä tavalla juuri niin kuin kylällä arvostettu ja kun se kertoo kylähistoriaa tai pitäjähistoriaa, vähän laajemmankin koko Suupohja-historiaa, niin ihmiset on kiinnostuneista vanhoista valokuvista. Kyllä. Ja tämän päivän tekniikalla ne saadaan niin hienoiksi, että jos tätä kirjaa ostettu 6-70 vuotta sitten, niin kaikki suuret kuvat olisivat rakeisina. Aivan. Mutta tämän päivän tekniikka, niin se antaa sen juuri sellaisena kuin se on ollut. Että. Joo.
Hyvä. Otetaan loppuun tähän yhteiskuva ja tämä kirja tähän keskelle. Kyllä se käy. Kiitos Kimmo käynnistä. Oli kyllä semmoinen tietopaketti, että oksat pois. Ja kiitos kirjasta ja oikein mukavaa kesää sulle. Joo, kiitos samoin. Oli ihan mukava ja ihan kivahan se on, kun asioista kiinnostaa, niin saa vähän kertoa.